No niin, tervetuloa tänne U-studioon Helsingin jäähalliin. Oikeastaan näillä näkymin viimeistä kertaa näiden joukkueiden kohdatessa. Tervetuloa, suuri kunnia saada vieraaksi maineikas jokerikasvo Leo Aikas. Tervetuloa. Kiitos. No miten Leo, onko jossain määrin haikea päivä tänään? No kyllä, kun mä toista parkkipaikalta kävelin tänne, niin tavallaan tietysti on haikea, että mullahan on kaikki parhaat kokemukset täältä hallista, mitä jääkiekko aikana tuli edustusjoukkueen. Kaikki nämä tapahtumat, mitä on. No mitkä niistä on jäänyt niin kuin kaikista päällimmäisenä mieleen noista kaikista hienoista hetkistä? No hienoja hetkiä oli tietysti paljon ja tämä Jokerit IFK-peli, nämähän oli elementit aina sellaisia, että siellä sattui ja tapahtui kaiken näköistä. Ja jos hienoinen hetki oli mulla tällä hetkellä mielessä, niin oli 94 Jokerit IFK-peli silloin, kun Jalli soitti 3-4 tuntia ennen pelin alkua, että Alpo Suhonen ei ole enää palveluksessa vapautettu, että sillä on aikaa valmistautua iltaan ja miettiä kokoomarilta taktiita. Ja tietysti se oli kolmas kerta jo, kun päävalmentaja vaihtui ja totta kai se oli mulle. Mullakin tavallaan on sellainen järkytys, että miten mä sanoisin, No ketkä teidän mielestänne oli semmosia niinku sanotaan Jokereiden niinku kaikista semmoiset, jotka ilmensi Jokereiden semmoista taitokiekkoa ja pienen taitavan joukkueen ydin? No Jokereiden pelihän sehän perusti täysin tämmöiseen taitokiekkoon ja pieniä pelaajia oli, niin jos verrataan IFK:n fyysisyyteen, niin pelithän oli eri tavalla ja piti suhtautua taktisesti vähän erilaisella peliin, koska IFK pelasi erittäin aggressiivista peliä ja piti päästä taklauksia alta pois ja liikkua hyvin, syöttää hyvin ja pelata sitä kautta hyvin. No onko jotenkin Jokereiden profiili ehkä muuttunut tässä vuosien varrella? Että tuntuu, että ehkä tämä joukko ei ihan ole just niin kuin mainitsemisi asioita niin ilmennä, että kolme semmoista työtilästä aggressiivista ketjua löytyy. Että onko se muuttunut teidän mielestä jonkun verran? Kyllä tietysti on muuttunut. Pelihän on siltä munkin ajalta tullut ammattimaiseen suuntaan kaiken aikaa. Ja peli on nopeutunut hirvittävästi, tullut fyysisemmäksi ja kaikin puolin taktinen pelaaminen on muuttunut, että sillä tavalla voidaan, tai täytyy keskustella aivan eri pelistä, mitä siihen aikaan pelaa. Niin kuin sanoitte, niin aika kovaksikin on välillä mennyt peli, niin oliko jossain määrin, kun kuitenkin tässä hallissa asioitte Jokerit ja IFK keskellä, niin oli jossain määrin pakkokin tulla vähän toimeen, kun kuitenkin saman katon alla tehtiin hommia? Totta kai oli niin, ja kyllähän me Jokereissa silloin alkuaikana semmoisessa heittoasemassahan me oltiin, että kyllähän IFK vei meitä aika pahasti sillä tavalla, että IFK otti parhaita harjoitusaikoja ja me otettiin mitä jäätiin. Mutta kyllä se sitten korjaantui siinä vuosien mittaan, kun mekin saatiin tulosta ja pelit rupesi kulkeen, niin suhtautuminen myös muuttui meihin aika paljon. Paitsi että tämä on Jokereille viimeinen paikalliskamppailu tässä hallissa, niin tämä on myös viimeinen kausi Jokereille liigassa, niin mitä ajatuksia vanhalle Jokeri-ikonille on tuonut se, että Jokerit on lähdössä nyt KHL ensi kaudeksi? Tietysti monenlaisiakin ajatuksia, mutta kun mä ajattelen Jallista ja Jalliksen ajatusmaailmaa, että mitä jo silloin 95-96, kun me pelattiin Euroopan liigaa, voitettiin mestaruuksia, niin Jalliksen ajatuksena oli silloin jo, että meidän pitää kehittää tätä peliä, meidän pitää mennä eteenpäin ja luoda uusia kuvioita ja systeemiä. Ja siinä mielessä tämä on mennyt yllättävän pitkäänkin.
tämä Jallisen ratkaisu, mikä on ollut. Ja tämä on mielenkiintoista. Tässä kuviossa tietysti mun mielestä määrittelee raha erittäin suurta tai kaikista suurimpaa roolia. Että minkälaisen joukkueen esimerkiksi jokin tulee saamaan ja millä rahoilla, millä puitteilla, niin se ratkaisee kyllä sitten hyvin paljon jokin tulevaisuutta. Toivon, mutta vaikea sanoa. Selvä. Kiitos Leksa vierailusta ja tunnelmaisesta iltaa vaan teille ja nautinnoista peliä. Kiitos myös seurasta teille ja tulkaa pian takaisin Helsingin jäähalliin mukaan.